Remo täällä ja tervetuloa viikon joukkueen katsastamiseen, jonka numero on 40 viikolle. Mutta järjestyksessään tämä on kolmas viikon joukkue NHL 16 hutissa. Tarasenko, Johansson, Tatar, Dumba näyttävät olevan top 4 tähdet tässä näin. Ja kuten huomataan, niin onhan tää paljon parempi kuin kahdella edeltäneellä viikolla, ihan syystäkin. Tää on nimittäin just nimenomaan se viimeinen, toiseksi viimeinen NHL:n harjoituskausi. Totvi. Ne oikeet totvithan alkaa sitten NHL-kauden, siis runkosarja tulosten osalta viikosta 42, eli viikon joukkueesta 5. Eli 4 viikon joukkuetta tulee ennen kuin yhtäkään peliä on pelattu NHL:ssä. No joka tapauksessa, katsotaan tätä viikon joukkuetta, menee tietysti kauppaan nyt taas. Eikö ei? Thomas Tatar, Ryan Johansson, Vladimir Tarasenko, kova ykkönen. Ja vielä jatkuu kakkoseskin aikalaatu, Tanner Pearson, Charlie Coyle, Tyler Ennis. Kolmosessa aika hyvä tälleen Euroopan liigojen tasolla. Pierre-Marc Bouchard, 83. Jason Jaspers, John Norman. Andrew Mangiapane, Tyson Bailey, Connor Garland. Täällä näin pakistossa Shane Gostisbehere. Miten toi lausuta? Gostisbehere, varmaan jenkkiselostaja, mutta varmaan joku oma juttu sen. Matt Dumba, Rafael Diaz, Kevin Kline, Danny Richmond ja tää oli Harper, Shane Harper, nyt ei muistu. Scott Darling ja Ryan Zapolski. Kato taas 83 Euroopassa, mutta tää on maalivahdille, en mä niillä tiedä, niistä tiedä. No, katsotaan tän viikon kaavoitukset, että mitä tuli. 20 tuntia live, 4 junior rowbackia ja 1 NHL eläköitymis rowbacki. Ne on käytännössä korvannut merkkipailut ihan kokonaan. Kuten huomataan, niin tästä yhdestä throwbackista, mikä tuli siis, eli Francis Bullionista, niin viimeisen vuosikymmenen lyhimmästä NHL-puolustajasta, tuossa ei enää puhuta mistään tietystä kaudesta edes enää. Siinä vaan puhutaan urasta. Eli toi on käytännössä täysin sille. No joo, sit mä mietin sitä, että ne on niinku generoinut niitä vapaita pelaajia noitten flashbackien muodossa tohon peliin. Mutta siellä vapaissaan pelaissa, niin niitä kortteja ei saa mistään, vaikka ne on kirjattunut nyt tänne, mutta niitä ei vaan saa paketeista. Ja sit siellä kokoelmassa näyttää 260 vapaata pelaajia. Siellä on hyviäkin äijiä, siellä saa Suomelle niinku top 12 hyökkääjiä, Olli Jokisen ja Sean Bärenheimin esim. Ja siellä on muutenkin mielenkiintoisia äijiä. Tosi mielenkiintoista. Siis niin hyvä, että teambuildi kamaa täynnä siellä. Vielä me ei olla niitä saatu. Viime vuonna me saatiin ne vasta viikolla 45. Eli jos mietitte, että nyt on niin kuin siinä menee yli kuukausi, niin kun ne tulee ne vapaat pelaat vielä. Ehkä niillä on vähän ongelmia siellä. Ne yrittää koodaa esimerkiksi sen Suelin pois sieltä tai kokonaan. Tai ne vähän koodailee siellä juttu. Mutta esimerkiksi ne, mitä siellä vapaispelaissa on nyt ollut, niin ja siirtynyt NHL-joukkueisiin, niin tuossa kokoelmapäivityksessä ne siirrettiin pois sieltä. Ja sit näki, että ne on kultakortteja. Koska McGrattanin, Setoguchi ja Budai oli ollut jossain toisessa joukkueessa, jossain AHL-joukkueessa alkuperäisissä kokoelmissa. Ja sit nämä muut ei ollut. Okei. Okay. Taavutukset kokonaisuudessaan. Ne junior flashbackit oli Muuruusta, eli niistä sai hopeapaketeista. Matt Zuccarello, Victor Hedman, Henrik Sedin, Dalina Sedin. Seninneillä oli vaan miinus 6, muilla miinus 5, eikö siis toisinpäin justiinsa. Siellä näkyy niitä pisteet tuolla noin, eli ne on vaan niin heikkoja kaikkineen päivineen. En luota varsinaiseen toimintaan tuollaista, mutta joka tapauksessa niin. Sitten kaikilla on tasaplussia. Eli ihan jees, ja kaikilla on ekat erikoiskorttiversiot, siksi tuossa on iso tommonen kaistalle keskellä tyhjä. Ja nyt on paljon olla porukoilla jo pisteitäkin itse asiassa kaikille muille, mä laskin paitsi maalivahdelle NHL:stä. Ja sieltä huomataan nyt, että siellä on tommonen uusi merkintä joillain noista pisteistä. Elikkä siellä on mun ranking-pistejärjestelmä mun Excel-taulukossa, niin sen kyseisen pelaajan sijoitus kokonaisuudessaan noitten pisteiden muodossa siellä. Ja kuten huomataan, niin siellä on esimerkiksi Vladimir Tarasenko, pisteet 458.1 on kolmanneksi parhaas hyökkääjälle koko pelistä tällä hetkellä. Joten se kuvastaa jotain. Se tarkoittaa sitä, että pystytte analysoimaan, että niiden keskinäisiä sijoituksia suhteessa niin kuin koko hutin tasoon,
koska tossa on toi, vaikka toi Tatar, niin sehän on, näyttää tosi hyvältä. Top 3 5 hyökkää koko hutis tällä hetkellä, niinku korttina, 442.9. Mut miettikääpäs puolen vuoden päästä, se ei oo mitään, se on ihan paska pelaaja. Niin tää auttaa hahmottamaan tätä kokonaisuutta. Ja tuosta näkyy sitten noita muillekin noita pisteitä. Sitten muille noin plussat vielä siihen päälle. Jotenka se analysaation osalta näin ollen. Jotenka siirrytään pääs sitten kivasti katselemaan statseja. Maalivahtaja mä en käy, joten mun pitää muistaa sanoa, että kattokaa tätä Darlinkin 1998. Kannattaisiko kokeilla? Kannattaisiko kokea sitä nyt saposko 1-3? Elikkä se ensimmäisenä mennään katsomaan se Francis Boulon sieltä. Ja sit mehän ei katota niitä Junior flashbackkejä. Aivan näin. Joten täältä löytyy Francis Boulon. Se on tuossa ja se on 85. Elikkä täsmää sen kortin kanssa, mutta sit siinä näissä kattokaa näissä sätsee vähän. Tän pistet oli 420, elikkä tää on tosi huono. Hirvee kääpiö. No siinähän näette statsit kuitenkin. Mun pitää kyllä yksi juttu mainita noista Junior flashbackeista ja se on, että olitteko te huomanneet? Siis herranen aika sentään. Kun täällä on näitä Sedinien perusstatsit, niin Daniel Sedin. Sillä on 80 aloitukset. Eli samat kuin veljellään. Siis mä olin silleen, että mitä? Mutta joka tapauksessa, kun mä laskin noita pisteitä, niin Daniel Sedin sai muutaman desimaali huonommat pisteet kuin Sedin. Et ei sillä oikeastaan väliä, että kumpaa pelottaa missäkin nyt sitten. Aika jänskä, sanoisin. Tyler Rennis 88, 92 nopeus. Tää on kyllä syöpälä, mutta se on taas semmonen pikkuinen, mutta se näkyy myös pisteessä. Muistakaa, mun ranking pisteet miinustaa myös niinku pituuden ja painon suhteessa, mikä on määritelty hyvien pelaajan kanssa suhteuttamaan se hyvään pelityyliin ja näin ollen. Elikkä 441.9 ja sijoitus 38 tällä hetkellä koko hutissa. Ryan Johansson 91 tossa sässejä, vaan plus ykköset tietysti näille, joiden normikortti tai edeltänyt kortti oli jo 88. Elikkä sama systeemi jatkuu sen osalta sitten kuin viime vuonnakin 447.5 ja kokonaisyökkäys sijoitus 17, elikkä ihan eliittiä siis nykypäivän tasolla. Sitten tulee teille ehkä pieni yllätys, kun täällä on Tatar 90. 90 Tatar, se on vähän niinku what if I tell you. Kato, kun taas on kiekokäsittely laukuminen luistunut, niin kun kaikki jotain 90 suunnilleen. Tää on aika hyvä tää Tatar, tiedättekö te ees? Normikortti joku 84, kukaan ei edes välitä tästä. Mutta niin, pisteet silti 442.9 ja top 3-5 hyökkää tällä hetkellä. 85, Tanner Pearson. Ihan jees nopeus, ei tää nyt niin kuitenkaan niinku huikee oo. 431.9, ei saa mitään sijoituksia, on liikaa sitä parempia pelaajia. Koillekin yllätti ihan kivasti, 88 täällä näin. Ja pisteet 440, about, ja sijoitus 48 kokonaisuudessaan. Vielä toinen täältä Minnesotasta, Matt Dumba, 85. Ja sitten mietit, että pisteet oli se vaan 432.8. Ja sitten mulla on tuossa pakillekin sijoitus 48. Elikkä se on sama sijoitus suhteessa pakeille kuin hyökkäille. Mutta kun näissä pakeissa tulee semmoinen ero, että jos mietitään vaikka unelmajoukkuetta, niin vaikka näiden sijoitukset on pelipaikallaan samat, niin sehän meinaa sitä, että Matt Dumba menisi vasta 8 tai 9 joukkueeseen, kun taas se Koile menisi 4 tai 5 joukkueeseen. Koska hyökkää ei tarvita tuplasti enemmän. Jotenka se on vähän silleen suhteutettu myöskin ton osalta, että sitä, siinä pitää olla tarkkaan sitten, mutta mä pyrin tämmöisiin erittäin informatiivisiin tämmöisiin tilastoarvoihin näissä viikon joukkueen videoissa kuitenkin, jotka on silleen selkeytetty, että noi pisteet on vaan semmoset, että se kummalla on paremmat pisteet, niin, ja on samantyyppinen pelaaja esimerkiksi kätisyys, niin ja kätisyys ja sitten pituus ja näin oli, niin, tai sitten pelityyli, niin se on vaan silloin parempi. Toki voi heittää argumenttia, että jos se ero on vaan desimaaleja, mutta siis jos se ero on vaikka niinku 3 pistettä kahden vertautaman pelaajan välissä, kyllä se on silloin aika semmonen saletti, että joo, toi ero on aika iso. Tää Kleini oli vähän kumma, 87 tää, mutta kun siis kattokaa tota lämärin tarkkuutta, se on varmaan samanlainen joku semmonen virhe kuin tota Alexander Ovechkinilla ja nyt sitten varmaan tuon Sveitsin liigalla tuon Fredrik Petterssonilla, koska liikaa 10 pykälää jossain laukomisessa, niin sieltähän se näkee. Kleinin pisteet 432.5 ja on heti seuraavalla sijalla Dumban jälkeen. Diaz on vaan 82. Heikko hyökkäävä eurooppalainen puolustaja.
pisteet, 4-2, 5.6. Aika heikkoa. Mutta sitten viimeinen järkevän tason pelaaja, jota esiteltään statseilta tässä videossa, se on Vladimir Tarasenko, 9-3. 9-3, katsokaa nyt hyökkäyvi... Siis pisteet olisi 4-5-8.1, sijoitus 3. Ketkä kaksi äijää saa enemmän pisteet tällä hetkellä hyökkäystä kuin Tarasenko? Vastaukset on Steven Stamkos ja Pavel Bure. Että siltä pohjalta. Jotenka nyt sitten aloitetaan näitten vähän heikompien pelaajien kertaus. 75 got his... God this behair. Tyson Bailey 67. Mangia Payne 65. Stephen Harper 63. Connor Kääpiö 65. Ja vuoden ensimmäinen hut live Ruotsiliigasta. John Norman 71. Danny Richmond 74. Jason Jaspers 74. Ottako etsimässä uutta nelosentteriä? 86 nopeus ja 84 aloitukset. Ja viimeisenä Pierre-Marc Bouchard 84. 90 nopeus. Joo. Pisteet 430.6. Elikkä se on aika hyvä. Ja Bouchardin peruskorttikin on taas niinku OP-korteissa sitä ihan eliittiluokkaa. Mut kuitenkin niin, tää nyt menee semmonen kilpailusuhde nyt vähän tohon nytten sitten tuohon NHL-pelaistoon. Että varmaan sama juttu jatkuu Euroopassa, Euroopan liigojen suhteen kuin viime vuonnakin. Että tulee se, tai siis Rest of the World vuoden joukkue sitten keväällä. Sieltä löytyy ainoastaan niin jotain käyttökelpoisia pelaajia Euroopan liigojen erikoiskorttivirassa. Varmaan sama juttu menee sitten tälleen. Joten siinä se jälleen nopea katsastus läpitte. Niistä maalivahdista vielä, että mulla on vaan yksi neuvo teille tällä hetkellä tässä epätietoisuuden maailmassa. Ja se on se, että käyttäkää yhä pitkiä maalivahteja. Kyllä se on ihan fysiologinen fakta, että ei ne pysty koodaamaan sitä silleen, että joo, että jos tää nyt on suhteessa tähän pituuteen, niin se pelaa just noin. Ei se vaan toimi niin. Jos se on vaan isompi, niin se vaan peittää yksinkertaisesti paremmin sitä maalia. Ja niin se vaan on. Okei, mutta tähän videoon loppuu semmonen hassun hauska juttu, että mulla taistaa huomenna koeviikko päättyä aivan niin. Mutta joka tapauksessa niin tämmönen hauska dia tähän, että mitä mä oikeesti tein tuolla koeviikolla. Kuinka paljon tuli ladattua videoita sillä välin, kattokaatte. Miettikää siinä välissä, että ajastuksella hommat hoituu ja tommosia käänteisiä julkaisuajankohtia löytyy myöskin sieltä. Näin ne hommat toimii. Mutta siis nyt tästä lokakuusta, niin huomenna tulee kokoelmakatsauksia infovideo. Siitä sitten myöhemmin. Mun piti sanoa siinä videossa, että nimenomaan se vaihtaminen tapahtuu maalivahtiboosteilla, joiden lähtöhinta on 1600. Muistakaa nyt ihmeessä. Mutta siitä huomenna sitten enemmän infoa ja sitten tiimipäivitystä ja sitten noita peruskorttiversioiden vertailuja, siitä video ja sitten matkamestaruuteen jatkuu sitten omalla ajalla. Ja sitten myös se pelipaitavideo. Elikkä tässä nyt on tää lokakuun alkupuoli on ihan jänskää aikaa. Mut toistaiseksi siitä. Näkemisiin tältä erään.